nyt käydään läpi se, miten voit tehdä arvonlisäveroilmoituksen vuodelta 2023. Arvonlisäverovelvollisuus ja verokaudet. Vähäisen liiketoiminnan harjoittajan ei tarvitse ilmoittautua alvirekisteriin, jos vuoden liikevaihto on maksimissaan 15 000 €. On mahdollista hakeutua alvirekisteriin, vaikka liikevaihto jääkin alle sen rajan. Ja jos vuoden aikana raja ylittyy, niin pitää tilittää alvi koko vuoden liikevaihdosta. Verokaudet ovat valinnaisia ja riippuvat liikevaihdosta. Jos liikevaihto on alle 30 000 €, alvikausi on vuosi. Jos liikevaihto on alle 100 000 €, on mahdollista valita myös neljännesvuosi. Ja mikäli liikevaihto ylittää 100 000 €, voit valita vain kuukausi-ilmoittajan vaihtoehdon. Liikevaihtoon lasketaan mukaan kaikki tulot ilman arvonlisäveroa. Mikäli et ole vielä alvivelvollinen ja haluaisit kuitenkin siihen liittyä, niin käy katsomassa vero.fi-sivulla ja hae sieltä kohta näin rekisteröidyt alvirekisteriin. Sieltä saat ohjeet, miten pystyt rekisteröitymään. Oma-aloitteisten verojen ilmoittaminen. Eli kun kirjaudut sinne omaveroon ja haet sieltä kohdan oma-aloitteiset verot ja arvonlisävero, niin ohjelma näyttää sen, että mikä alvi-ilmoitus annetaan seuraavaksi. Ja ohjelma myös tietää, mikä verojakso sinulla on käytössä. Mikäli kyseessä olevalla jaksolla ei ole ollut mitään alvillista toimintaa, ilmoitus pitää kuitenkin tehdä. Ja silloin valitaan kohta ei toimintaa verokaudella. Ilmoitus annetaan verojakson päättymistä seuraavan kuukauden 12. päivä. Jos olet valinnut kuukausijakson, niin tammikuun arvonlisäveroilmoitus annetaan 12.3. Mikäli sinulla on neljännesvuosijakso, tammi-, helmi- ja maaliskuun ilmoitus annetaan 12.5. Paitsi vuosi-ilmoitus, vuosijakso annetaan aina helmikuun loppuun mennessä. Tässä on nyt kuvattu sitä, miten keräät tiedot sitä arvonlisäveroa varten. Eli voit tehdä Excelissä tällaisen yhdenkertaisen kirjanpidon ja laskea sinne ne arvonlisäverolukemat. Eli kirjaat erikseen näkyviin myynnit ja sitten omaan sarakkeeseen ostot. Sen jälkeen, kun olet tehnyt koko vuoden kirjanpidon ja kerännyt alvisarakkeisiin kaikki tapahtumat, voit käydä tekemässä alvi-ilmoituksen omaverossa. Eli kirjaudut omaveroon, etsit sieltä oma-aloitteiset verot ja arvonlisäverotus ja kirjaudut sisään ja näkymä on tämä. Ja tämä tosiaan ohjeistaa siihen, että mikä on seuraava kausi. Tässä on nyt tehtävänä joulukuu 2023. Mikäli tosiaan toimintaa ei ole, laitetaan ruksi tuohon ei toimintaa verokaudella. Sitten tulee kysymys maksuperusteinen arvonlisävero. Tilitätkö arvonlisäveron tällä verokaudella maksuperusteisesti? Siellä on oletuksena ei, mutta melkeinpä sanoisin, että suosittelen laittamaan tuohon kyllä-kohtaan. Mikäli liikevaihto on enintään 500 000 €, voit tilittää arvonlisäverot maksuperusteisesti. Eli maksuperusteinen veroilmoitus tehdään niin, että kirjataan siihen kuukauteen sinä kuukautena saadut maksut. Jos on suoriteperusteinen kirjanpito, kirjataan sille kuukaudelle ne laskut, jotka on tehty sen kuukauden aikana. Eli suosittelen tekemään tätä maksuperusteista arvonlisäverotusta. No sitten myynnin ja ostojen alvit löytyvät sitten sieltä laskelmasta, jonka olet tehnyt joko Exceliin tai vihkoon tai ohjelmaan, ihan mihin vaan. Ja tosiaan tänne kotimaan myynneistä verokannoittain ja 24% myynti tulee tuohon ensimmäisen lokeron. Mikäli on ollut 14 tai 10% myyntiä, niin ne tulevat omiin kohtiin. Vähennettävän veron tulee yhteissumma riippumatta siitä, mitä verokantaa niissä ostoissa on ollut. No sitten puhutaan alvin alarajahuojennuksesta.
Ja tämä huojennus koskee nyt sitten vielä vuotta 2024. Eli ensi keväänä vielä tehdään alvin alarajahuojennus ja sen jälkeen tämä arvonlisäverotuksen asia poistuu kokonaan. Mutta tässä on nyt ohjeet, miten sen voit tehdä vuodelta 2023 ja myös vuodelta 2024. Eli valitaan ensin, että ilmoitetaanko alarajahuojennuksen tietoja tällä verokaudella, kyllä tai ei. Ja kun valitset kyllä, siihen avautuu näitä lisäruutuja. Eli laitetaan alarajahuojennuksen oikeuttava liikevaihto tuohon ensimmäiseen kohtaan ja alarajahuojennuksen oikeuttava vero toiseen kohtaan. Ja alarajahuojennuksen oikeuttava vero on se, kun olet vähentänyt myyntien alvista ostojen alvit, niin siitä saat sen summan. Ja ohjelma laskee suoraan tuohon alarajahuojennuksen määrän. Ja tässä on myös lisätietoja, laatikko, ja tähän seuraavaan olen sen avannut. Eli voit saada alarajahuojennusta tilikauden aikana maksetuista arvonlisäveroista, jos yrityksen liikevaihto on tilikauden aikana alle 30 000 euroa. Ja tässä on myös kerrottu, missä alvi-ilmoituksella ne haetaan. Eli mikäli kalenterivuosi on yrityksesi tilikausi, haet ne siinä vuoden viimeisessä alvi-ilmoituksessa, joko siinä, jos teet kuukausialvia, niin joulukuun alvissa, tai jos on koko vuoden alvi, niin sitten sillä yhdellä alvi-ilmoituksella. Mikäli tilikautesi päättyy vaikka kesäkuun lopussa, niin silloin haet sen siellä kesäkuun alvi-ilmoituksella. Omavero laskee tämän alarajahuojennuksen määrän automaattisesti, kun on syöttänyt nuo luvut oikein tuohon laskelmaan. Tähän on myös käytettävissä tällainen alarajahuojennuslaskuri, jota voi käydä katsomassa Verohallinnon sivuilla. Tässä on muutama esimerkki, miten näitä on laskettu. Tässä on nyt laskettu sillä liikevaihdolla, että se jää alle tuon rajan 15 000 euroa. Ja tästä laskelmasta nyt ilmenee se, että kun liikevaihto on alle 15 000 euroa ja tulisi maksettavaa alvia, niin se on suoraan kokonaan alarajahuojennuksen alaista tuloa. Ja sitä ei tarvitse siis verottajalle laisinkaan maksaa. Toisessa esimerkissä on liikevaihto 24 000 euroa, joka on siis yli sen 15 000, mutta alle 30 000. Ja tähän olen nyt laskenut sen, että tulisi maksettavaa alvia 4 537 euroa ja alarajahuojennuksen laskentakaavan mukaan siitä saadaan huojennuksen määräksi 1 814 euroa ja maksettavaksi jäisi arvonlisäveroa 2 722 euroa. Ja huojennus on verotettavaa tuloa, joten se pitää muistaa laittaa sinne tuloveroilmoitukselle. Ja jos tehdään maksuperusteista kirjanpitoa, niin kuin tässä nyt esimerkissä on tehty, niin silloin se kirjattaisiin tähän vuoden 2024 yrityksen tuloveroilmoitukselle tuloksi. Tässä on vielä merkitty se, että miten se tulee tänne ilmoitukselle, eli alarajahuojennuksen oikeuttava liikevaihto ja sitten alarajahuojennuksen oikeuttava vero, eli myynnit miinus ostot, arvonlisäverot, ja saadaan alarajahuojennuksen määrä ohjelmasta suoraan. Ja alimmaiselle riville sitten tulee se summa, joka pitää verottajalle maksaa. No, miten sitten se arvonlisävero maksetaan? Tässä on nyt kuvakaappaus siitä, kun on tehty se arvonlisäveroilmoitus sinne omaveroon. Tässä näkyy, että kyseessä on vuosimenettelyssä oleva yritys, eli vuoden 2022 ilmoitus on tehty ja siellä ei ole palautettavaa eikä maksettavaa. Sitten vuoden 2023 ilmoitus on tehty ja sieltä on tullut maksettavaa tuo 14 000 euroa ja siinä näkyy, että se on vielä maksamatta. Ja tässä seuraavassa ruudussa näkyy, että sen maksupäivä on 29.2. Ja tästä pääset maksamaan veron suoraan verkkopankistasi, eli kirjaudut tuohon verojen maksaminen kohtaan. Se avaa sinulle tämän seuraavan sivun. Sieltä haet kohdan oma-aloitteiset verot ja siellä näkyy yksi erääntyvä vero. Ja tosiaan tässä on viitenumero, oma-aloitteisten verojen viitenumero, joka on jokaisella yrityksellä oma ja pysyvä, eli se maksetaan aina tällä samalla viitteellä. Ja sitten on nuo Verohallinnon tilinumerot.
Ja tästä kun painaa, että maksa oma-aloitteisia veroja, niin se tekee suoraan maksun. Se löytää tuosta tuon viitenumeron ja se näkee myös nuo Verohallinnon tilinumerot ja hoitaa maksun sitten oikeaan paikkaan. No, tässäkin tapauksessa nyt kun maksu on aika suuri, niin sitä voidaan myös maksaa osissa, mutta tietysti eräpäivään mennessä ne pitää olla suoritettu. Tässä näkyy, että verojen erääntynyt summa on edelleen 0, eli eräpäivä ei ole vielä ollut, mutta tulossa on nyt sitten tuo isompi summa. Ja jos haluat, niin täällä omaverossakin voit maksaa veron osissa, eli syötät tänne maksun määrään, että jos haluat nyt vaikka maksaa tuosta osan, vaikka puolet, niin syötät sen määrän tähän ja se ohjaa sinut verkkopankkiin maksamaan sen veron. Ja sitten se toinen puolikas jää sinne odottamaan sitä, että saat sen kokonaan maksettua.